Tähän sunnuntakki-ilta. Kukkuko käki. Käki kukku kuki käkkö. Kissa murumään jo tuonne pötköttämään. Näiden parkappaletta popcorni. Kornia nyt on Kortman kornia. Kornia tähän popcornia. Täällä kolman kornia. Veri kornia. Tuossa oli paniikki, niin paniikki on nyt ohi. Meinais tulla jos surupuseero, mutta katsotaan kohta tuossa. Katastrofi ohi jo. Tästä taisi käydä K-Martinissa, niin tota öljyä pitää. Taisi käydä öljyä. K-Martinissa, pitäisikö käydä K-Martinissa? Öljyä K-Martinista, öljyä. Kohta alkaa jepöillä. K-Martinissa. K-Martinista öljyä. K-Martinista. Kepeli alkaa kohta. Niin, tosiaankin oli tuota tuon, kun nyt ei ollutkaan ennen CD-onnilla tuota popcornia. Niin minä sitten mikähän ruotsalainen, Michael Sandström, mikä tämä on? Michael Sandström, M.M. Winditska AB, Erik Kattan Aveesta. Tuommoisesta osoitteesta löytyy popcornia. Sandstorm. Michaeli Hiekkamyrsky. Onpas jännä nimi. Onkohan oikea nimi tuo? Michaeli Hiekkamyrsky. Sandstorm. M.M. Vindicta AB, Avesta Sweden. Sieltä löytyi popcornia tätä parasta merkkiä, eli Bonilita. Suomesta ei saa Bonilita, ei sitten ei mistä. Ja nyt ei ole, nyt on paniikki mennessä jo iskee, nyt ei ollut CD onnilta on tuota, CD on verkkokaupan kautta on monasti saana tilattua sitä. Minä viimeksi tilasin, tuossa on 16 kiloa oli. Tai 15 kiloa, mikä siinä on 16 kiloa. Tilasin. Niin silloin saa CD on verkkokaupan kautta sain popcornia tilattua. Mutta nytpä ei ennen ollut. Oli tota kyltit, jotta on niin kuin loppu. Tilapäisesti, ainakin tilapäisesti loppuna popcornin suonti.
niin mennessä paniikki iskee, sitten minä rupesin haravoimaan internettiä, Spacemaker internet, interesting. Rupesin haravoimaan internettiä, että mistä minä nyt, että nythän tässä iskee paniikki päälle, poniilit loppu. Tosiaankin Suomesta ei taida ennen soha poniilita ole pitkä aikaa sanoa monneet. Aikaan, niin on ihmisten monneuksia. Oikeastaan silloin, kun korona tuli, niin jostain syystä loppui poniiliin mänekki. Tai ei niin kuin varmaan se olisi männä poniiliitä, mutta jostain syystä sitä ei nyt tuua ennen Suomeen tuolla merkillä popcornia. En tiedä miksi, minkä tautta. Ja parasta on tuo USA, Made in USA. Meidän pitäisi sitä nyt NATO-yhteen sopiva popcorni, niin sitä meidän pitäisi nyt käyttää ensisijaisesti, niin. Niin mutta yhtä kaikki niistä ei ennen oo. Suomesta ei ilmeisesti sua mistä. K-ryhmällä sitä oli aikoinaan, mutta nyt sitä ei oo. Tosinkin CD on verkkokaupan kautta on monasti tilanna. Ja mutta nyt ei ollut sielläkään ennen, niin kuin tilapäisesti loppunut. Mitä se tarkoittaa se tilapäisesti loppuminen? Että onko sitä nyt sitten ennen milloin? Tuossa nyt on 20 kiloa on nyt poniiliin jyviä tuossa laatikossa. Eli minä tuolta Michael Hiekkamyrskyltä tilasin sitä nyt, niin 20 kiloa on siinä popcorn. Eli nyt on niin kuin, minä nyt niillä kitkuttelen nyt tämän kesän ja todennäköisesti ensi talveikin aika pitkälti noilla popcornilla piässä. Mutta pitää vaan seurata tilannetta, jos näyttää, että ei ennen CD on verkkokauppaankaan, ei sitä tule, niin on tehtävä ruvettavasti tilloamaan tuolta varastoon sitten, tai haarukoita, vaan ainakin seurattavaa tilannetta. En minä nyt usko, että CD on, mutta onko sitten, että se loppuu kohta Ruotsistakin nuo poniiliit? Mutta on ne ruotsalaiset taas ihmetellyt, ehkä siellä tuo Sandstromin Maikkili ihmetellyt, mikä helvettiä 20 kiloa on popcornia. Jävlartillo, finska jävlartillo, finjäveltillo, 20 kiloa popcornia. Että mitä finska jävlar on, mitä helvettiä, jordbrukare. Et potre fyra fensek syy sotta, niin juttiju ileven töötä. Niin että minkä eillä on tämä. Huvitti silloin yhdenkin, kun minä 16 kiloa tilaisin CD on. Että on vähän ehkä ihmetellyt. Leipää ei kun maksaa, mikäpä siinä. Kerran saapat vaaditun summan niistä, niin eihän sinne pitäisi mitään ihmeellistä olla. Mutta nyt tosiaankin tuli 20 kiloa. Eli noilla minä pesen kesään. Ja sitten talaveikki aika pitkälti noilla popcorneilla. Ja tuossa sitä 16 kilosta on vielä jäljellä muutama pussi tuossa. Silloin milloin se tuli viime syksynä? Kun se tuli se 16 kiloa, mitähän se joutuva olisi ollut? En ennen muista, että viime kesänä, mitähän se joutuva nyt aikuisesti. No nyt on 20 kiloa, että nyt on niinku välitön hätä on ohi. Katastrofi on ohi hetkeksi aikaa ainakin. Tosiaankin rupesi paniikki. Minä lauan toissa lauantaina mulla paniikki, kun joku vinkkasi, että nyt ei ole CD on tuolla kaupassakaan, ei ole CD on verkkokaupassakaan, ei ole tätä tulloo marski, tätä tulloo kisän ketalle, tulehan sinä. Nyt on jo muru on jo pötköttämässä, niin nyt sinutkin kohta kuule. Viian siellä on ruuat, minä teen hyvää ruokaa sinne, niin sillä passoo kisan pötkötteen nyt. Yön pötköttää saanassa ja huomenna sitten taas hiirulaajia kahtelemaan. Huomenna taas kahtelemaan hiirulaajia. Pikkinen kisa, niin. Huomenna taas kahtelemaan niitä hiirulaajia sitten. Itikoita on tällä. Söppy kissoo itikan. Niin tosiaankin, niin
ei ollut CD on kaupassa, ei ollut noita. Niin onhan se on aikamoinen paniikki jo pialla. Tuommoinen niinku, välttämätön elintarvike puuttuu, niin se on tästä ei rupea. Miten sinä meinnätkö mennä kahtelemaan vaunuun hiirulaisia? Saapsa sinä silläkään, ottaa sinä silläkään hiirulaisia kahtelemassa, jotta jos olisi. Pikkisiä hiirulaisia olisi pienelle kissalle. Niin tosiaankin nyt on se paniikki, nyt on sitten välitön paniikki on nyt ohi. Ja nyt ei ole sitä huolta, ei ole nyt, ainakaan nyt muutamaan kuukauteen, että popcornit loppu. Mutta erikoista tuo, että minkä takia Suomesta niin kun herättää kysymykset, että minkä takia Suomesta niin loppu silloin. Boniliin suanti. Marskikka ei tiedä tätä asiaa. Mikä se on, kun boniliit loppu? Kissankelähän mene, lähdetään tuppaan pötköttämään. Lähdetään tuppaan marski pötköttämään. Tämän kohta. Popcornit syvään porukalla ja pötköttämään sitten. Pienen kisän kanssa pötköttämään. Mikä siinä on, jotta ne hävisi tuota K-ryhmän kaupasta boniilit kaikki. Mutta nyt tuolta sain. CD-onilta on aikaisemmin suonut ja nyt sain tuolta. Mutta jokkisin nyt on taustalla sitten, jotta mikä siinä on, että on tämmöinen tehty. Minkä takia ei. Kisanpoika. Itikoita, itikat syöp meitä. Kisan pyllyn kisöp, itikat kokonaan syövät. Kisan pyllyn. Kisan ketaali. Piäskysi peiltä. Katsotaanpas tuota keitosta. Loppu sitten pitää hienovaraisesti tulla savua. Ei tule vielä. Pikkusen ruvetaan. Karjan kynteen tulee. No tosiaankin nyt on kyllä, nyt on se niinku huolettomana sop elele, jotta vähän aikko. Täällä on vielä joku pussi on jäljellä siitä 16 kilosta, mutta ei monta ennen. Tai et sanotaan ihan olisi kyntsillään, niin olisi ollut hätä. Tää nyt loppuu poniliit. Kyntsillä olisi ollut hätä. Paniikki ja katarruvia. Kauheita juttuja olisi ollut. Mutta nyt se niin kuin tällä erreeni on ohi vähäksi aikaa. Upsilla tuli. Upslaakilla tuli. Mutta ihan hyvä. Ruotsissa ehkä vähän ihmeellä, että Vin jäveltillä on tuo vinska idio. Mitä helvettiä vinska idiot, niin tilloo 20 kiloa popcornia. Mikä juttu on? Mutta eihän ne laittavat ihan pyytettävät. Vinjäävelille laittavat popcornia. Et nyt saa työntäkään kulukku torpassa niitä. En tiedä. Mitä me sitten teemme, jos tämä virkka rypsiöljy, jos loppuu. Entä jos sitten tätä ei olekaan sitten joskus? Entäs sitten? Sitä ei, en tiedä. Vielä on ollut K-kaupassa. Pitäisikö sitäkin joku... Tuotakin, kun olisi noissa tonnin konteissa, kun olisi. Pari kolme konttia, niin sillä vähän aikaa kitkuttelee. En tiedä, mennäkö tuo pilalle tuo öljy sitten. Lekkö näissä myyntipäivin? No tuossa ainakin. Parasta ennen, että voisi myttiityvä tuo öljy, jos se olisi niin kuin, sanotaan kontilla, jos tilloisi, että olisi kontilla tilloisi semmoisen pari 3000 litroa, että olisiko mutta sitten se on tietysti paha, jos se myttiityy, niin ei sillä sitten tiedä mikään. On minä tehnyt niitä vanhoja pulloja, niin minä annan tirkin aina niin kuin joukon jatkoksi tuohon, niin ei se juuri makua muuta sitten, vaikka siellä on pari vuottakin on näitä pulloja, niin ei, niin kuin, ei vaikuta oikein niin kuin aroomiin. Tulla on mahtavaa makunautinta vaan tulla. Nyt pitää panna, mutta savua rupeaa tulemaan. Sen merkki on nyt. Sen merkki on
tämä? Merkkimiehiä, minä olen merkkimiehiä. Vin Jääveltilä. Minä Ruotsissa ihmettelin, että mikä on tämä. Eivät tiedä tästä minun tuota intohimoa. Vin Jääveli, en tiedä. Mutta mikä lie, jotta ei Suomessa tuo. Joku kauppias voisi tähän tuota... K-ryhmän kauppias voisi tähän kommentoida, että minkä takia sitä ei enää Suomesta, minkä takia sitä ei tuua maahan. Tai voisiko keskon, niin kuin siellä keskon pääjohtaja antoi kattavan selin. Ja minkä takia ei palavella asiakkaita ja poniliitteitä. En ymmärrä minä tätä. Kyllä mitään muutakaan ymmärrä, mutta tätäkään en ymmärrä, sanotaan näin. Nyt kusee. Vin Jäävelo. Vin Jäävelo. Jäävi on Vin Jääveltilas. Popcorn ja ruotsalaiset siellä pyörittelee päissä. Vin Jääveltilas popcornia. Mutta ei arvanneet Ruotsista, minkälainen on niin paniikki on täällä. Katastrofiainekset on koussa, kun ei poniliit loppu. Eikä mistä sun? Tulehan marski tuppaan. Tulepa tuppaan. Tulepa marski tuppaan. Lähdetään pötköttämään. Pötkötys, muru on jo pötkötty. Kello on tätä kirjoittaa. Se on kohta 8:30. Alun perin että minä olisin lukenut parvekkeella, mutta pitää nyt ennen tähän aikaan ruppaa itikoita tullut. Joo, mutta nyt on katastrofin ainekset on nyt ohi vähäksi aikaa. Öljy vaan riitti. Mutta tosiaankin keskon pääjohtaja voisi nyt tähän kommentoida, että minkä takia. Poniliite ei enää Suomeen tuu.